maailman energian, kokonaisenergian kulutusta kuvaava kuvaaja. Ja sieltä aika hyvin nyt käy selväksi se, että mikä tilanne meillä on maailmanlaajuisesti, että tuo uusiutuva energia, oranssi palkki, on aika ohut, kun sitä verrataan näihin muihin öljy, hiili ja maakaasu, jotka on tuossa kolme alimmaista palkkia, ja niiden alaha on kuitenkin tässä kuvaajassa hyvinkin hallitseva. Mä haluan tuoda tämän sen takia tässä esiin, että kun me peilataan sitten taas sitä tilannetta, että on surkuteltu, että Suomessa olisi olevinaan uusiutuvan energian osalta huolestuttavaakin tilannetta, niin kuitenkin niin tänne maailmantilanteeseen peilaten meidän uusiutuvan energian taso on hyvin korkealla tasolla. Ja palataan tänne kotimaahan sitten, eli kokonaisenergian kulutus Suomessa oli 2014 372 terawattituntia. 2008, kun aloitin toimialapäällikkönä, niin meidän kokonaisenergian kulutus oli 410 terawattia. Eli 38 terawattituntia on energian käyttö laskenut, ja sillähän täytyy olla suuri vaikutus sitten jo moniin tekijöihin, että energian säästö ja energian tehokkuusasiat on kehittynyt merkittävästi tässä matkan varrella. Ja samoin tietysti sitten myöskin tämä uusiutuvan energian käyttö siinä käsi kädessä. Merkittävää täällä on se, että puupolttoaineet on noussut suurimmaksi yksittäiseksi ryhmäksi ohi öljyn. Ja sitten jos tarkastellaan erikseen tätä uusiutuvan energian jakautumista, niin siellähän merkittävin tekijä on tietysti tämä meidän metsäteollisuus, joka nyt on jälleen kohdannut niin kuin parempia aikoja, ja merkittäviä investointeja on tulossa, jotka myöskin tulee osaltaan vielä sitten lisäämään puun käyttöä, ja silloin se heijastuu myöskin tietysti tänne uusiutuvan energian kertymään, eli se biotuotetehdas, joka syntyy, niin se käyttää yksistään jo 6 miljoonaa kuutiota puuta vuodessa, ja sen merkitys yksistään jo on suuri. Mielenkiintoista on tietysti sitten ollut seurata pitempänä aikasarjana fossiilisten ja uusiutuvan energian käytön kehittymistä. Ja tämä kuva aika hyvin antaa niin kuin kokonaiskäsityksen siitä, miten tämä asia on kehittynyt. Eli fossiilisten käyttö kaiken aikaa vähenee ja uusiutuvan energian käyrä lähestyy vääjäämättömästi, eli käyrät luultavasti muutaman vuoden sisällä leikkaavat toisensa ja uusiutuvien energioiden prosentti tulevaisuudessa sitten jo ylittää fossiilisten käytön. Kyllä meillä oikeastaan niin kuin nämä toimintaympäristössä on sellaiset elementit, että uusiutuvaa energiaa voidaan merkittävästi lisätä. Sitten myöskin tämä pienien purojen politiikka, eli nyt kun meillä on energiatehokkuus ja säästöpuolella edetty hyvin, ja sitten siihen lisäksi myöskin, että tuo kulutus muuttuu tuonne uusiutuvan energian puolelle huomattavasti helpommin kuin aiemmin. Tietysti sitten nämä tietyt raaka-aineiden halvat hinnat varmaan hidastaa alkuvaiheessa tätä kehitystä. Mutta kuitenkin, että loppusumma peli, jossa lasketaan tätä 38% kertymää, niin siinähän on yhdentekevää, että tuleeko se raaka-aineerä sitten ulkomaalta vai kotimaasta, mutta sitten meidän kansantalouden kannalta silloin hyvinkin ratkaiseva merkitys ja myöskin siihen aktiivisuuden asteeseen, mitä meillä täällä maakunnissa sitten saadaan uutta työtä ja toimeentuloa. Ja tosiaan niin nämä raportit on löydettävissä www.toimialapalvelu.fi ja myöskin, oliko niin, että ne on sieltä myöskin sitten tulostettavissa erikseen, jos joku haluaa. Nyt niitä ei ole paperiversioina jaettavissa. Kiitoksia.